No niin, tervetuloa. Ja Terve. tänään me puhutaan sellaisesta sanasta kuin mieli. Ja sulla tuli äsken, kun juteltiin, niin jo mieleen tästä. Sulla tuli mieleen jotakin. Sä sanoit, että mielipide on vaikea. Joo. Joo. Mitäs muuta sä ajattelet, jos on sana mieli, mitä se voi tarkoittaa? Mitä sulle tulee? Ajattelen, luulen, se tarkoittaa, mitä minä luulen, joo, mitä joo. Minä ajattelen. Kyllä. Se voi olla mielipide tai mitä mä ajattelen. Mitäs muuta se voisi olla? Mä kysyin sulta, että mitä sulle tulee mieleen? Mitä sulle tulee mieleen? Mitä se tarkoittaa? Mä ajattelen, suomen kieli, se on tärkeä opiskele. Joo. Joo. Mutta toi, kun mä kysyn sulta, että mitä sulle tulee mieleen, niin se on juuri sitä, että mitä sä ajattelet jostakin asiasta, mitä sulle tulee mieleen. Mä haluan tietää sun ajatukset. Joo. Joskus mä haluan tietää myös mielipiteen. Hyvä. Mitäs vielä voisi tarkoittaa sana mieli? Tervetuloa Fisa ja Maria myös mukaan. Me puhutaan sanasta Kiitos. Mieli tänään. Hipa on jo kertonut mulle, mitä hänelle tulee mieleen, mitä hän ajattelee sanasta mieli. Sä voit Hipa vielä lisätä, tai sitten jos Fisa tai Mariam, mitä tarkoittaa sana mieli? Mielipite, se on sano, että mitä sinä ajattelet, onko sama? Kyllä, mitä sinä ajattelet on mielipide, mutta toi mieli tarkoittaa paljon muutakin. Toi on ihan hyvä, mitä sä ajattelet. No, mennään ja vähän tutkitaan sitä lisää. Se on, ja sitten mä voin sanoa, että se on mielenkiintoinen sana. Oletteko te kuulleet sanan mielenkiintoinen? Mielenkiintoinen. Mitä tarkoittaa mielenkiintoinen? Puhutteko te myös englantia vai puhutteko arabiaa? Mitä kieliä puhutte? Englantia ja arabia. Joo. Joo. Eli tuo mielenkiintoinen tarkoittaa sama kuin interesting. Eli se on kuunnosta. Niin, kiinnostava. Kiinnosta, kyllä. Joo. Joo, se on myöskin sama. Joo, okay. Joo, mutta puhuttiin Hiban kanssa tuossa aikaisemmin, että se mielipide on joskus tosi vaikea. Ja mä kirjoitin tähän, että jos me annetaan meidän mielipide, meidän opinion, niin se on, mä sanon, että mun mielestä. Mä voin kysyä sinulta, että mitä sun mielestä nyt mun pitäisi tehdä? Tai mikä sun mielipide on, vaikka otetaan vaikka, on syksy. Joo. On syksy. Onko syksy sun mielestä hyvä vai huono aika? Mun mielestä syksy on hyvä vuoden aika, koska se tuli erilaisia vääriä lehtiä. Se on tosi kaunis kadulla. On värikäs ja kaunis aika. No. Joo. Miten sä kysyt, jos sä haluat kysyä
FISA, jos sä haluat kysyä FISAlta jotakin. Miten sä kysyt FISAlta? Sä voit Hiba kysyä FISAlta jotakin. Miten sä kysyt, että onko FISA samaa vai eri mieltä? Olitko samaa mielipide? Joo. Mun sama mieltä. Ja syksy on kaunis, mutta kesä on tosi paljon kaunis. Kesä on vielä kauniimpi. Yeah. Joo. Kesä on vielä kauniimpi. Hyvä. Onko FISA kesä sun suosikki vuoden aika? Joo, kyllä. Joo. Täällä Suomessa, joo. Joo. No, mitä mieltä sä olet talvesta? Mun mielestä talvi on tosi, se on huono mun mielestä. En tykkää talvesta. Joo, en tykkää talvesta. Kysy Mariamin mielipidettä talvesta. Joo. Minä olen samaa mieltä, että talvi on huono, koska aina on pimeä, aurinko on laskee, on kulma, on ei tehdä mitään kuin kesä, en voi kävellen lapset kanssa, en voi mennä ranella. En voi istua paljon tai pitkä aika pihalla. Aina sata lunta. Joo, on kylmää ja pimeää talvella. Joo, kyllä. Mitä ajattelet, Mariam? Osaatko vastata, jos joku kysyy sinulta? Mitä mieltä sä olet? Osaatko sanoa, että olen samaa mieltä? Eri mieltä. Joo, osaan. Joo, on helppo. Hyvä. Mm. Joo, hyvä. Sitten mennään eteenpäin. Eli tämä on yksi mielisanan paikka. Mutta nyt mä kysyn Hiba sinulta. Tämä on uusi paikka, missä me voidaan käyttää mielisanaa. Käytkö... Mä tiedän jo, mutta käytkö sä Hiba kuntosalilla? Joo, kyllä mä käyn. Joo. No käytkö sä kuntosalilla, onko se sulle vähän sellainen pakko, on pakko liikkua vai käytkö sä mielelläsi kuntosalilla? Mä käyn mielelläsi. Mä tykkään liikunta. Ja mä haluan tehdä liikuntaa kuntosalilla. Joo. Joo, eli sä käyt siellä mielelläsi. Jos sä sanot itse minä käyn mielelläni, mutta sinä käyt mielelläsi. Okay. Mä käyn mielelläni. Joo. No, käytkö sä... Mä kysyn sulta vielä, että käytkö sä mieluummin kuntosalilla vai uimahallissa? Käytkö sä mieluummin? Tää on niinku prefer. Ei, mä käyn kuntosalilla. En mä käyn uimahallissa, koska minä en osaa. Oida. Joo. Eli sä käyt mieluummin kuntosalilla. En käy uimahallissa. Kyllä. Mä käyn mieluummin. I prefer. Mä mieluummin. Eli täällä on nyt tämä sana mielelläni. Minä
mihinkään minä käyn mielelläni. Minä olen iloinen, kun mä menen kuntosalille, koska mä haluan liikkua. Ja sitten voi olla, mun kysymys oli sulle, että käytkö sä mieluummin kuntosalilla vai uimahallissa? Nyt kysy Fisalta kysymys. Kysy joku kysymys, jossa sä käytät tätä mieluummin. Juotko sä mieluummin kahvia vai teetä? Käytkö sä mieluummin aamulla vai illalla ulkona? Mä mieluummin teetä aamulla vain. Joo, nyt mä haluan, että sä teet kysymyksen. Hiba, tee kysymys Fisalle. Tee kysymys. Esimerkiksi. Onko se juotko? Juotko kahvia teetä? Joo, hyvä. Mieluummin teetä vain aamulla, ei illalla. Vain aamulla. Ja sä voit, Fisa, sanoa, että mä juon mieluummin teetä aamulla kuin illalla. Ja mä juon mieluummin teetä vain aamulla, ei illalla. Joo, hyvä. Eli mä juon mieluummin. Ja täällä on hyvä olla tämä kuin. Mieluummin aamulla kuin illalla. Mieluummin teetä. Joo, kyllä. Kyllä, hyvä. Fisa, tee Mariamille kysymys, jossa sä käytät sanaa mieluummin. Sama kysymys. Esimerkiksi, juotko sä mieluummin kahvia tai teetä? Käytkö sä mieluummin kuntosalilla vai uimahallissa? Se voi olla vaikka menetkö, teetkö? Joo. Katsot. Menetkö sä mieluummin kävelyllä ulkona? Tai pysyä kotona, vain kotona? Joo, minulini mennään kävelen joka päivä. Mieluummin menen kävelylle joka päivä kuin pysyn kotona. Hyvä. Hienoa. Hyvät kysymykset. Kiitoksia. Mariam, kysy minulta. Joo. Syötkö kala tai kana vai kana? Joo, ja laita se mieluummin sana sinne. Mihin kohtaan laitat? Syötkö sä kalaa vai kanaa? Kana. Mihin tulee sana mieluummin? Saa. Joo, laitetaan se sinne väliin. Eli syötkö sä mieluummin kalaa vai kanaa? Tämä on se prefer. Syötkö sä mieluummin kalaa vai kanaa? No, mä syön paljon mieluummin kanaa. Entä sä? Molemmat. Mä tykkään kalasta ja kanasta. Mutta mieluummin kala. Mutta mieluummin mä syön. Oliko kalaa? Joo, kyllä. Joo, kyllä. Mä syön mieluummin kanaa. Ja toi oli tosi hyvä, sä sanoit molemmista. Mä tykkään molemmista, mutta vielä mieluummin mä syön kalaa kuin kanaa. Joo, tosi hyvä, hienoa, kiitoksia. No sitten mielisana on vielä. Nyt se on, tämä oli niin kuin mielelläni tykkään jostakin tai sitten tykkään enemmän jostakin.
tämä on mulle parempi. Mutta sitten mieli voi olla myös mind. Voi olla, taikka tässä se on oikeastaan mood. Se on niin kuin, mulla on paha mieli, bad mood. Mulla on paha mieli. Tai sitten voi olla hyvä mieli. Joo. Onks sulla, Hiba, nyt hyvä vai paha mieli ja miksi? Minulla on hyvä mieli. Miksi? Koska ei mulla ongelmia mun Joo. elämä. Mun elämässä ei ole nyt ongelmia. Joo, hienoa. Kysy Fisalta sama kysymys. Minulla on hyvä mieli, koska minä puhun sinun kanssa. Koska puhun sun ja minä opin tosi paljon ja sinulta jo. Joo, hyvä. Mulla on hyvä mieli, koska puhun sun kanssa ja opin tosi paljon. Ja mulla on hyvä mieli, kun saan puhua teidän kanssa. Hyvä. Hienoa, kiitos. No entäs Mariam, onko sulla hyvä vai paha mieli? Mulla on hyvä mieli, koska perheeni on kunnossa. Joo. Ja he ovat täällä hyvä terve. Kunnossa. Ja ei ole ongelmia. Terveenä. Ja ei ole ongelmia. Tosi hyvä. Joo. Mulla on hyvä mieli, koska perheeni on kunnossa ja terveenä ja ei ole ongelmia. Silloin on hyvä mieli. Mut entäs Mariam, jos sun ystävällä tai vaikka minulla on tosi paha mieli, vähän surullinen, mitä sä sanot? Mitä sä sanot minulle tällaisessa tilanteessa? Älä haita, kaikki on hyvin. Älä surullinen. Älä suure. Kaikki tuli hyvin. Tuli vaisuus. Joo, voi sanoa, että kaikki menee hyvin. Hyvin. Tulevaisuudessa, vaikka näin, joo. Onko vielä jotakin? Haluatko sä tarjota apua? Joo. Tarvitsitko jotain? Tarvitsitko apua? Tai mennäänkö ensi viikolla teatteriin? Katsomaan ilakuva ohdissa. Tai kutsu sinulla kotiin. Mä tiedän hyvää ruokaa syömään ohdissa. Tule kylään ja syödään yhdessä. Tule kylään ja syödään yhdessä. Joo, sä tarjoat sellaisia, mitkä antavat iloa hänelle. Älä sure, älä ole surullinen. Kaikki menee hyvin tulevaisuudessa. Tarvitsetko sä apua? Mennään ensi viikolla teatteriin, katsotaan elokuvaa yhdessä. Tai tule kylään, tule minun kotiin. Joo, hyvä, kiitoksia. No sitten Hiballe seuraava. Täällä on vielä mieli. Sana. Mä kysyin tuossa, kun me aloitettiin tuntia, niin mä kysyin sulta, että tuleeko sulle mitään mieleen? Mitäs tää voi tarkoittaa? Mä kysyn vaikka sulta, Hiba, että tuleeko sulle mitään mieleen viime kesästä? Viime kesästä... Mä tulen mielin matkustaa mun kotimaassa. Mä suunnittelen perheeni kanssa. Mutta
En mä voi mennä, koska koronatila nyt. Joo, se on vähän surullinen asia. Joo, se on paha asia. Joo, mutta en voinut mennä koronan takia. Sä odotit paljon ja sitten ei voi mennä. Joo. No, toivottavasti ensi kesänä sitten on parempi tilanne. Joo, mä tavoin. Niin, joo, mutta hyvä sä ymmärsit. Onko tää, mitä sä ajattelet, miten sä sanoisit tämän toisella tavalla? Tulee mieleen. Joo. Onko joku toinen verbi, mitä sä voisit käyttää tässä? What do you think? Voi olla, mitä sä ajattelet, tai voisi olla myöskin vähän sellainen, että muistatko? Muistatko sinä? Muistatko jonkun asian viime kesästä? Do you remember? Se on vähän sama. Eli se on niin kuin, se ei ole nyt taas niin kuin vain ajatella, vaan se on ehkä vähän ekstraa vielä. Kun mä katson vaikka, mitäs mä katsoisin, mä katson, mulla on esimerkiksi mun poika pelaa koripalloa, niin mä katson tätä korttia, niin mulle tulee mieleen, että nyt mun pitääkin soittaa mun pojalle Alille. Mä muistan jonkun asian. Joo. Tää on vähän sama. Hyvä, kiitos. Kiitos Hiba. Ja sit meillä on täällä vielä viimeinen asia mielisanasta. Visa, mitä sulla on nyt mielessä? Mitä sulla on nyt mielessä? En tiedä. Mitä sä ajattelet? Mitä sulla on mielessä? Mä ajattelen se on hyvä opitunti, että me opimme paljon ja se on vähän vaikea minulle. Ja vähän vaikea mulle. Joo. Me ollaan harjoiteltu nyt yhtä sanaa, yksi sana, mielisana. Ja nyt huomaatte, että aika monta erilaista paikkaa on käyttää. Mä voin kysyä, hei Fisa, mitä sulla on nyt mielessä? What is in your mind? Mitä sulla on mielessä nyt? Mitä sä ajattelet? Mä ajattelen ja bla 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 bla. Mitä ajattelen? Joo. Ja tossa vielä kun katsotte tätä kuvaa, siellä poika istuu meren rannalla ja hän ajattelee, että en saa mielestä pois sinua. Minä ajattelen sinua, mutta se on se mieli. Se on täällä pään sisällä. En saa sitä pois. Joo, kyllä. Joo, hyvä. Tässä kaikki. Tänään me harjoiteltiin sanaa mieli. Haluatko kysyä jotakin vai ymmärsitkö kaikki? Joo, ymmärrän. Joo, tosi hyvä. Hieno juttu. Sitten toivotan teille oikein mukavaa iltaa. Te olette olleet tänään ahkeria, koska olette olleet nyt jo kahdella oppitunnilla tänään. Joo. Hienoa. Joo. Hei, oikein mukavaa viikkoa teille ja ehkä nähdään ensi viikolla. Kiitos. Kiitos. Hei hei. Hei hei.